Jaha, päivä. Tässä sitä pösössä sitkeästi voi istuttua. Ei ole lähtenä pösö pihasta minnekään. Minähän laittan pösön tässä myyntiin tuonne nettiaattoon. Ei ole tullut vuosiin sillä myytyä mitään. Ja sinnehän piti kirjaa tuo ja tehdä vaikka mitä temppuja uudestaan. Niin tärrätin peukeutin sinne myyntiin. Hintoa laittoin sillä sopivasti. Että pikkusen vaikka varaa tingatakin, jos siltä tuntuu. Mitenkäs minä laittoin tämän myyntiin sinne? Se on... Olisiko se ollut maanantai tai tiistai? Nyt on keskiviikko. Kyllä se on ollut maanantai. Niin. Sittenhän huomasin, että yöllä jo kuuli, että puhelin pärähti jotain, mutta mikäli ei ollut oikein. Niin sieltähän oli jo innokas ostajaehokas laittana viestiä. Tai no sitä ennen jo tuli yksi viesti. Se oli kyllä semmoista sian saksoa, että siitä en ottanut oikein hirveästi tolokkuun. No sitten on tullut toinen viesti keskellä yötä. Se oli jotain mitähän se oli? Mä katon tuosta puhelimesta. Eli 1:30 aikaa oli yöllä tullut viestiä. Että enkähänä soittoa, että niin myöhänä, että varmaan oot makkomasta. Soita heti aamulla, kun saat viesti, niin hän tullut Aato heti kahtomaan ja ostamaan poikkeita. On tosi kiinnostunut peukeutista. No aamulla sitten luin sen viestin vasta ja enkä siinä vielä kerenä sitten reagoida mitenkään siihen. Ja... No sittenhän se kohta soittaa. Mitähän se oli se kello oikein? Niin 8 aikaa aamullahan se sitten jo oli yrittänyt soittaa tuossa. No en sitä ollut kuullut, olinko aamusonttoa änkemässä vai mikäli oli. No minähän soitin sitten kuitenkin sille, että taidat olla kiinnostunut peukeutista, että viestiä olit laitellut ja soitellutkin. Että pösöikö kiinnostaa? No sehän kyseli siinä. Vähän jo siinä ihmetteli, että no en minä tiedä, että mielestäni ilmoitus oli kyllä aika selkeät kuvat. Kaikki tuli ilmi siinä ilmoituksessa, että vanhaksi on leima mennyt jo aikoja sitten, että vuoden kohta ollut katastamatta ja ei joku yhdet renkaat ja viatti oli siinä miten siinä on, että lahohan se on helmoista ja jarruja pitäisi varmaan vähän laitella. No sehän siinä kyseli niitä kaikkia, että niin, että vika listako siinä on. Minä, että no eikä ole, että vuosi sittenhän se jo jää katastamatta, että siitä on 2 vuotta, kun on viimeis katastettu. Ja. Vähän jo siinä, että mitenköhän lie. No vähän nuo kelloajat tietysti viittoo, että onko ihan selvinpäin tietysti liikenteessä. Voihan se toiset valavoikin yöllä, eihän se siitä ole kiinni. Mutta, no sitä sinä selviteltiin. No että hän on tosi kiinnostunut, että jos siitä tosiaan vähällä laitella aatoville suovia. Ja. Näitä no kyllä, helmat pistää ja jarruja herkistellä, niin varmaan leiman suopi. Että ne viat minä tiedän tästä aatosta. Kun eihän tällä ole tosiaan vuotta nyt ajettu. Kaikkea voi ilmaantua. No, sittenhän se alkoi se hinnasta ihmettely jo. Minä tarjoan nyt omaa näkemys mikä on, että katsotaan. No, tarjous oli vähän kuin olisi Hirvaskankaan huutokauppakeisar ollut. Että puoltahan se tarjous, mitä minä pyysin. Minä että no eihän se mitään järkeä ole tuolla ilman aattoakaan antoakaan. Ei täällä tietysti arvo hirvetä ole, mutta hyvää peukeutti. Nahkasisuustat on ja sähköllä pelloa kaikki ja on vakkareita ja kaiken näköistä. No laho on, mutta sehän oli jo selvä ilmoituksessakin ja kuten puhelimessakin kerroin ja kaikki muutti siihen. Viat mitä tiesin. Mutta että en minä nyt ilman kuitenkaan anna, että 100 € hintapyyntiä siitä mitä oli ilmoituksessa.
No se, että no kyllähän se ihan hyvä hinta varmasti on, että. Hän tullee se ostamaan kyllä tänä päivänä, että millä aikoo sopii. Ja että no minun pitää nyt kalenteri katsella tuossa ja että mitenkä mulla menoja on. Ja, että kyllä se onnistuu tänään ja huomenna varmaan vielä paremmin. Ja hän on sitä mieltä, että kyllä se tänään pitäisi tehdä ne kaapat, että hän on semmoinen kaapamies, että ei tykkää jäädä jahruamaan yhtään ja että rahat on taskussa, hän tulee rahojen kanssa ja tehdään kaapat ja ei yhtään tykkää semmoista jahkailusta ja miettimisestä ja että puolin ja toisin vängättää ja vängättää. Ja että no nyt on hyvä ostajaehokas kyllä. No, minä sitten viestiä sille sitten tuossa laittelin. Niin kuin meillä on vähän kommunikaatio-ongelmia, kun siellä on tois kentät ollut tosi huonot, ei taho puhelinyhteyksiä suohata, pätkii hirveästi. Ja niin sanoin niin sille, ja hän ymmärti, että no kyllä, tiedätte, että täällä päin huonosti kuuluu puhelimilla, niin viestiä sitten laittoi, että no mitenkä se on sitten, minä olen iltapäivällä kotona kyllä, että tule käymään, niin tehdään ne kaapat ja sillä sipuli. No se sitten, että ei se kyllä tänään oikein kääkkä hänelle, että parempi olisiko huomenna mitenkään. Mä että no oikeastaan mullekin huominen aamupäivä, eli tämä aamupäivä tänään, niin olisi ihan parempi vielä. Että. Ja hän sitten innostui, että joo, että se on kyllä tosi hyvä, että hänellekin käypi tosi hyvästi aamupäivästä tänään. Ja sitten vielä sovittiin, että no hän pistää sitten viestiä, että soittaa, kun hän lähtee ajelemaan. Paikallinen tuntui kuulemaan olevan. No, näyttää, no tehdään sillä lailla, että siivoili aatostakin kaikki romut poikkeen ja kaikki. Ja mielissä jo oli, että nytkö löytyi semmoinen ostaja, että ei tarvii jahruta. Että no vähänhän toi jo jahrus, kun ei käynytkään se päivä, mitä hän itse ensin intoili. Ja piäskyt lentelee ihan hurjana pian. Mutta että jos se nyt sitten onnistuu kuitenkin niin seuraavana päivänä, niin hyvähän se on sekin. Saisi pösön pois pihasta. Innokas kerran aatto ostattelemaan. No minä ootastelin. Aamupäivä rupesi jo päiväksi kääntymään ja siinä jo sitten ajattelin, että perhana niinköhän oharit teki tämän jamperoitten. Vaan siinä jo kyllä pietin, että en minä rupea perään kyllä kyselemään, että jos tulloo, niin tulloo ja ilmoittaa, jos ilmoittaa tämän päivän aikana. Ja no, nyt on jo ilta tässä ja eipä ole herrasta kuuluna mitään. Enkä ole kyllä kysellykään, enkä soitellutkaan perään, että kerran nyt ei kiinnostana sitten, niin ei kiinnostana. No se siinä oli vähän kuin tosiaan, että hän tykkää tehdä kaapat sillä, että ei jahruta ja. Että näillä puheilla hän tulloo ja rahat on ja suot sen miten nyt haluat. Ja. No sehän siinä vähän kanssa siinä, kun puheluyhteydessä oltiin, niin. Tosiaan hinta jo siinä sovittiin ja että no se on se ja sitten yhden äkkiä hän sanoi, että alahan nyt sanoa se viimeinen hinta sitten. Mä että no enkäs, minä olen jo viimeisen hinnan sulle sanonut. Sitten hän tosi pahoilla, ai niin. Taisin ymmärtää vähän väärin tämän jutun. Ja hän että joo, no se on se mitä minä sanoin, niin sillä suot. Ja se kyllä kelepas hänelle. Mutta ei se sitten kelevannutkaan nähtävästi. Ja mulla on vielä pösö. Rapea ja ranskalainen. En tiedä. Aatoja aika paljon on myynyt joskus aikoinaan en vuosikausia, mutta silloin joskus tuli aina niitä halpoja talviaatoja ostettua ja sitten myytyä aina keväällä ne poikkea, kun kesäaatolla ajeltiin.
monta aattoa mä sillä, että ostajia tuli ja monesti eivät edes koeajulla käänne, että ne vaan löi rahat näppiin ja lähtivät kotiinsa ajelemaan tyytyväisenä. Ja eikä nyt jälkikäteen kukaan kysely eikä valitellut, että paskoo olisi myynyt. Mutta monta kaappaa on hyvin mennyt kyllä aikana. Että onhan niitä aina tietysti ollut niitä, jotka niinku soittaa ja kysyy ja että ne on hänpä palloa huomenna asia ja miettii vielä vaikka yö yli. Mutta sitten niistä ei kuulu. Mutta tämä on tosiaan niin reteä ostaja kyllä, että hän se kun ruppaa kaapan tekkoon, niin silloin kaapat onnistuu. Niin ja kun vielä sitten sovittiin, no vähän olin hölömä tietysti, kun mä totta kai luotin, että paikallinen jamppa tuosta tullo jo. Tai mistä minä tiedän, olkohan niin paikallinen, mutta että hän tullo jo. Niin. Niin, että ota pois se Aato nyt myynnistä, että hän ottaa sen varmasti, että minä ensin jo, että no voihan se sillä olla tietysti, että miksi se pitäisi pois ottaa. Se oli sitä mieltä, että kyllä se kannattaa nyt pois ottaa, että kaapat on tehty jo tässä tällä lailla. No otinpahan sitten ilmoituksen poikkeita, eipähän sitten ottaisi niitä kyselijöitä turhan pääten, kun minä jo Aaton myyn. Tai enpäs minä ollutkaan myyn. Mutta tässä olisi tämmönen 99 vuosimalli 406 peukeutti. Leema on loppu ja helmat pitäisi vaihtaa ja takajarruja vähän herkistellä. Mutta sittenhän siinä jo olisi Aato. Kaattaisi leemalla. No mistäpä näistä vanhoista paskoista tietää, että mitä näissä on. Ja se tässä tosiaan hassu yhteen sattuma alku tyhmillä työmiehillä. Oliko se eilässä päivänä video. Iljasta sitä siinä kahteli ja minä, että perhana mulla taitaa olla just samanlaiset kujet tässä männeillä. Että kun siellä meni siguulikaapat piloille, niin että menneeköhän mulla pösökaapat nyt piloille tässä niin kuin samaan aikaan kun Vilmiä katon siellä toisen pielleen männeestä aatokaapposta, niin näähän siinä perkele käy. No pitää varmaan laittaa ilmoitus uudestaan. Ja tosiaan vähän ootto, että kun itse tykkää ainakin ilmoitukset tehdä sillä, että hyvät kuvat, missä näkyy kaikki ongelmakohdat ja ilmoituksessa kanssa, että kaikki viat, mitä itse tietää, niin kannattaa hänen ilmoittaa. Niin ei tule sitten jälkikäteen sanomisia. Niin sitten tämä sitten kyselee niistä ihan niinku uutena tietona, että niin kuin ei jos kuvia nähnyt tai ilmoitusta nähnytkään, vaan randomisti soittaa, että sulla olisi Aaton myynnissä, minkälainen se olisi. No, mitä tästä opimme, niin emme varmaan mitään. Tämmöistä. Mutta jos sinua kiinnostaa peukeutti, niin pistä viestiä, niin tehdään kaapat hyvästä pösöstä. Tämmöiset pieleen menneet pösökaapat. Joo, ei.